Mä kävin äsken Minimanissa sillä välin, kun Nella on treeneissä. Ja mä yllätän nyt Nellan. Mä lupasin viime viikolla, että me tehdään tyttöjen kanssa tommonen pääsiäissuklaa-muna-arvostelu. Tai tommonen maisteluvideo. Ja mä sitten petin lupauksen. Mä en jaksanut sunnuntaina kuvata sitä. Nellaa harmitti ihan hirveesti. Ja nyt Nella luulee, että me ei tehdä sitä videota ollenkaan. Mutta minä vähän innostuin Minimanissa ja ostin pussin täydeltä nyt suklaamunia. Ja tää menee itse asiassa todella hyvin, koska kuten huomasitte, niin mä en ole tänään hirveästi vlogannut. Niin kuvataan tänään illalla huomiseksi toi suklaamuna maisteluarvosteluvideo. On tää aika siisti työ, kun voit tehdä tommosia suklaamuna-arvosteluita työksessä. Sitten pikku behind the scenes. Mä otin Instagramiin, mä ajattelin, että mä otan nyt kivan kuvan näistä suklaista, mitä mä ostin, tai näistä pääsiäisjutuista. Ja yritin mallata sen kuvan silleen, että ei kaikki nämä sotkut näy. Yes. No niin, nyt tässä olisi. Nam. Oikein hyvää huomenta, ollaan seuraavassa aamussa. Nyt tulee ost-est, kuten nykynuoriso sanoo. Eiliset synttärilahjat itseltä itselleni. Ostin, mua sattui silmään, nämä oli ihanan näköisiä. Lumenen, tää on tätä Nordic C-sarjaa, shampoo ja hoitoaine. Ja mä tänä aamuna pesin näillä. Ja mun hiukset tuntuu tosi ihanilta. Nämä on ihanan tämmöiset oikein kuohkeet. Ja siis nämä tuntuu puhtailta. Näistä tuli ihanan tuntuiset ja tosi niinku pehmeät. Mun hiukset on semmoset niinku karheet aina. Mutta nyt nämä on pehmeät, ihanan tuntuiset. Mulla ei ole tässä mitään muuta kuin pari suihkausta, lämpösuojasuihketta ja sit mä vaan föönasin tän tukan. Mutta tää tuntuu ihanalta ja superpuhtaalta. Ihan 5/5 ainakin nyt niinku ensikokemuksella. Ja täällä shampoo-pullossa on selkeästi, onko tää nyt sitten jotain öljyä tai jotain, joka erottuu tänne, että tää pitää sekoittaa hyvin. Mutta tosi hyvältä tuntui. Sitten seuraavaksi minä ostin 2 kasvonaamiota. Tämä oli kollageenia Q10. Vaikuttaa ihosolujen uusiutumiseen ja auttaa ylläpitämään nuorikasta ja elinvoimaista ihoa. Ja sitten tää oli Etana Ute plus EGF. Tää hoitaa ja uudistaa luonnollisia ainesosia. Ja sitten EGF on epidermaalinen kasvutekijä. Tukee uusien solujen tuotantoa ja vaurioituneiden solujen elvytystä. Ja sitten ostin meikkisiveltimen Blush and Highlighter Brush. Tää oli Essencen, koska minä ostin nestemäisen poskipunnan. Mun mielestä mun isosiskolla oli tätä New Yorkissa mukana. Mä oon tätä ennenkin kahtonut, mutta mä en silloin ostanut, kun tää on vähän niinkö mun mielestä tyyriimpää. Mutta mä huomaan, että mun iho kaipaa nestemäistä. Tää on ihanan näköistä. Niin siksi ostin sitten nyt tän, jotta siinä oli, ei kun hetkinen, onhan mulla täällä vielä. Sitten ostin Essenceltä, olisin halunnut ostaa vielä lumenen primerin. Siinä oli semmonen oikein niinku keelimäinen ja sitten oli toinen niinku vähän samantyylinen, mutta sekin oli vähän niinku tyyriinpuoleinen. Ja kesää kohti kun mennään, niin mä siis muutenkin meikkaan tosi vähän, mutta vielä kun kesä tulee, niin meikkaan entistä vähemmän. Mutta en tiedä, oli nyt tämmönen olo, että minä halusin nyt jotain meikkiä ostaa ja kokeilla. Kun mä oon laittanut, mulla on tätä lumenen meikkivoidetta, plus sitten mulla on tätä tämmöstä lumenen CC-voidetta. Ja musta tuntuu, että tää niinku jää, mä oon nyt yrittänyt taas kuoria kyllä ihoa, mutta musta tuntuu, että tää niinku jää mun nenään, kun mä pistän nenään meikkivoidetta, niin mulla jää huokoset tosi niinku näkyville ja se meikki menee jotenkin ihan silleen, se ei levity hyvin. Niin ostin nyt sitten tämmösen Redness Reducer Primer. Kokeillaan tätä. Mulla muutenkin on vähän tämmönen niinku paikotellen punottava tää iho.
Niin minäpä nyt näin oikein syntymäpäivän kunniaksi, niin kokeilen näitä meikkejä. Katsotaan, pesenkö mä nää kohta pois. Laitetaan ensin tätä primeria. Katsotaan, minkälaista tämä on. Okei, tommoista vihreätä. Rasmus tuli sisälle, niin täällä nyt kuuluu piirretyn äänet, mutta siis mä tarkoitan tätä, kun mä laitan meikin. Katsotaan, kiva, te saatte nyt lähikuvan. Tää jää niinku tämmöseksi. Näettekö, mitä mä teen väärin? Tää jää tämmöseksi niinku. Se ei levity tasaiseksi. Nyt se on vähän parempi, kun laittaa primeria, mutta tämän takia mä en tykkää käyttää meikkiä, kun tää jotenkin. Missä vika? Onko se minun kasvojen ihossa vika? Onko se tuotteessa vika vai levittäjässä vika vai missä se vika on? Mutta on tää nyt parempi, kun siellä on toi primer alla. No, jatketaan. Seuraavaksi tummat silipaaluset piiloo lumenen under eye concealerillä. Täytyy muistiaikana sanoa, vähän me revettiin lauantaina Oulussa. Me oltiin siis Kiian kaverin ja Kiian kaverin äitin kanssa. Oulussa vietiin tytöt Ipen keikalle ja me mentiin Oulun keskustasta sinne Tullisaliin semmosella, siellä oli muuten todella näppäriä, semmosia pikkupusseja, siis semmosia minipusseja. Mä ensin olin silleen, että ei kai tää on meidän, mutta oli se meidän. Tosi näppäriä. Vitsi kun Kokkolassakin olisi tommosia. Siis Kokkolassa julkinen liikenne on semmonen, että ensinnäkin mun mielestä nuo linjat on ihan surkeat, ne ei palvele yhtään. Ja toisekseen, mitä nyt on seurannut, niin bussit kulkee ihan tyhjänä päivästä toiseen. Ei niinku mitään järkeä tossa hommassa. Täällä missä mekin asutaan, niin olisi voinut monta kertaa vaikka käyttääkin bussia. Mutta kun bussi menee tyyliin kerran tunnissa ja sit se linja on niin huono, että nopeammin oot perillä kävellen, niin miksi käyttäis bussia, mutta tämmösiä pikkupusseja, niin kuin ilta-aikaankin kun laittais pyöriin tonne, niin talvellakin ihan varmasti olisi nuoret käyttänyt ja mennyt bussilla ennen kuin sitten tuolla pakkasessa sotkenut pyörällä menemään. No, mutta mentiin bussilla keskustasta sinne Tullisaliin, niin oli sitten takapenkillä, me jäätiin siihen, mistä tultiin niinku bussiin sisään. Me jäätiin siihen. Sitten siellä bussin ihan takapenkillä oli semmosia niinku nuoria miehen alkuja iloisissa tunnelmissa. Olivat Ipen keikalle menossa. Ja mä en oikein muista, että mitä ne siinä. Ne taisi miettiä, että taitaa kaikki olla näistä menossa tonne Ipen keikalle. Sitten yksi niistä sanoi, että paitsi nuo vanhukset tuolla eessä. Ja mä olin ensin ihan hiljaa. Sitten se toinen kaveri vastaa silleen, että mitkä vanhukset? En mä näe täällä mitään vanhuksia. Sitten kuka se sanoi tuumassa, että no nuo tuolla eessä. Siinä vaiheessa me revettiin ihan täysin täällä Kiian kaverin äitin kanssa. Siis me oltiin ne vanhukset siellä eessä ja mä repesin. Siis ei hyvänen aikaa. Meikä mandoliini vanhuksena kuskaamassa tytärtäni Ipen keikalle. Mut kun oikein miettii, niin mä ymmärrän oikein hyvin, koska kyllä niin kuin itsekin tommosena nuorena niin katso mun ikäisiä, että toihan on jo noin vanha. Joten mä ymmärrän, mutta on jännä, että vaikka niin kuin itselle tulee ikää, niin silti siis musta ei niin kuin henkisesti tunnu yhtään vanhemmalta. Kroppa vanhenee, mutta tuntuu niinku itsestä tuntuu, että on niinku ihan sama ikäinen kuin aina ennenkin. Itse revetin, sai kyllä hyvät naurut. Siis oli hauska, ei niinku naurettu pahalla, vaan se oli hauska. Se oli sellainen niinku reality check.
Nyt kokeillaan tätä nestemäistä poskipunaa ja mua nyt vähän pelottaa, että osaanko mä käyttää tätä vai pilaanko mä tämän koko mun vaivalla tehdyn meikin. No niin, mitenköhän tätä nyt kannattaisi niinkö... Laitanko mä ensin tätä käteen ja sitten tosta niinku... Laitanko mä sormella nyt... Tulikohan tää nyt liikaa? Kokeillaan. Kun alkaa levittää, niin tulee vähän semmonen, että mutta sit kun sitä työstää tuohon, niin sehän menee tosi kivasti. Onpa tosi pigmenttistä. Pisti mulla on nyt kädessä tätä ihan hirveästi pari tommoista tippaa laitto, niin riitti aivan hyvin. Eli olisi voinut laittaa vähemmänkin. Tämähän tulee kestää ikuisuuden tää pullo. Eli ihan vörtti 20 ostos. Tulipa kiva. Nyt näköjään akkuvalo vilkkuu äkkiä vielä. Mä pistän lumenen setting spraytä. Tästä tulee mun mielestä tosi kiva semmonen hehku vielä kasvoilla. No mutta tästä tuli kiva. Mä kävin suoristamassa hiukset ja äsken nappasin tämän kuvan Instagramiin. Tää oli kiva ja siis tää poskipuna on ihana. Tuli niinku tosi kivan näköinen. Rasselle lämmitetty lounasta ja mulla on täällä keittiössä aivan kamalaa kaaosta. Täällä on meidän eiliset osa noista suklaapääsiäismunien avausjutuista vielä ja sitten on mun meikit ja lisää valo on tuossa ja siivotaan keittiö. Ajassa ollaan hypätty monta tuntia eteenpäin. Käytiin Rasmuksen kanssa hoitaa yksi asia ja samalla sitten pikakauppa ja synttäreiden kunniaksi niin tänään syödään nachopeltiä. Nam nam nam. Niin me käytiin siellä kaupassa ja mä en vieläkään muistanut tosta rairuohoa. Me ei olla siis istutettu rairuohoa tai jäi tänä vuonna istuttamatta. Meillä ei ole muutenkaan mitään pääsiäisjuttuja vielä ollenkaan esillä. Aikaisempina vuosina tähän mennessä niin mulla olisi ollut jo täyshöyry ja hönkä päällä, mutta nyt on vähän niin kuin jäänyt. Natsopelti onkin ihan, no niin siellä uuni on piippas, natsopelti on ihan justi valaamis. Pitää laittaa vähän verhoja kiinni, kun paistaa niin kirkkaasti aurinko. Me aletaan Rasmuksen kanssa pelaamaan Afrikan tähteen. Ihana kun Rassekin on jo tämä ikäinen, että pystytään yhdessä pelailemaan pelejä. Nyt ollaan muistipelit on in ja sitten Afrikan tähteen ollaan pelattu. Mitäs muuta? Sitä pupupeliä ja sitten mitäs muuta me ollaan pelailtu? No noita, nyt viimeisimpänä. Täällähän vielä, laitetaan nuo vielä paikoille. Tuossa oli muutama vielä. Rento synttäripäivällinen Afrikan tähteä ja nachopeltiä. 2. Siihen niin. Hyvä. Äiti sai 6, oho. Sitten ollaan illassa. Kello on 20:09. Me juotiin tuossa alkuillasta synttärikahvit. Syötiin tuommoista, oliko se nyt kreippi, ananas vai ananaskreippi, tommonen halko. Kääretorttu, ihan superhyvä. Mä ostin S-Marketista. Sitten kävin tietokoneella vähän editoimassa tätä videota ja nyt ollaan tässä. Tulen iltapesuille pesemään tämän meikin pois. Tää on ollut kyllä hyvä. Tää on ollut hyvä ja siis toi primeri on ollut ihan hyvä. Tää on pysynyt tosi hyvin tää meikki. Pikkusen nyt tää vlogi oli taas tämmönen, että pätkiä sieltä, pätkiä tuolta. Mutta Rasmus on tosiaan edelleen kotona Toipilaana ja on huomenakin kotona vielä. Niin tää on vähän tämä minun työnteko nyt semmoista niinkö teen mitä pystyn. Mutta tämmöistä se on, kun lapsi sairastaa, niin ei se. Lopetellaan tämä vlogi tähän. Minä aloin nyt pesemään naamasta näitä meikkejä pois ja sitten alan vielä hetkeksi aikaa menen tietokoneelle tekemään töitä, koska huomenna en pysty päiväaikaan tekemään töitä, kun Rassi on kotona. Kiitos todella paljon, kun katsoit tämän vlogin. Me nähdään ehkä huomenna tai ehkä ylihuomenna. Moikka!